I built the lighted house, and therein dwell. Minä rakennan valotalon, ja siellä elän.
Good morning from Finland. Hyvää huomenta täältä etelästä. And a very beautiful morning to everybody. It is. When we think about the north, we have reached the midsummer and it is very sweet summer here. Nyt olemme saavuttaneet keskikesän ja todella kesä on suloisimmillaan. It really reminds the Cancer energy. Tämä muistuttaa ravun energiasta. It calls us to be together and celebrate together, gather together in the very pleasant and with sweet energies. Tämä energia kutsuu meitä olemaan yhdessä näissä kauniissa energioissa. So this is about Cancer, one side about it. I built a house, I built home. That is exoteric level, what Cancer does. Tämä on erään lailla rapua. Rapu rakentaa talon ja kodin eksoterisella tasolla, but also the highest building processes going on in our egoic lotus, the house of light. Or then we can also think about the greater home, which is the ashram. Mutta sitten korkeammalla tasolla rapu rakentaa kodin, ekoisen lootuksen, tuon kausaalikehon ja sitten kodin me voimme ajatella ashramia. When we think about rays which are pouring through Cancer, they are the third ray and the seventh ray. Here we have the symbol of Cancer, and you can see there are like two arcs of the moon, and then we have the circle of spirit. Tuossa näemme ravun symbolin, joka on ikään kuin nuo kuun sirpit ja sitten henki. The moon like protects the spirit. Ikään kuin tuo kuu vartioi henkeä. It means the form. The form takes place, and this energy takes us really far, far in history beyond this solar system into the last solar system. Ja tämä energia vie meidät hyvin kauas, jopa läpi tämän aurinkokunnan edelliseen aurinkokuntaan. That is why in this sign we are having deep emotions, this kind of instinctual nature that we can hardly understand it. Tuon ravun energia vie meidät niin kauas, että me tuskin edes ymmärrämme sitä. It is in one sense very difficult sign. It is in the element of water. Eräällä tavalla ajateltuna se on vaikea merkki, koska se elementtinä liittää meidät veteen. It brings us fantastic sensitivity when it is highly developed. Kun se on korkeasti kehittynyt, se tuo meille fantastisen herkkyyden. To understand beyond the form, ymmärtäen laadun taikka muodon toiselle puolelle, because it understands what the form significance, koska se ymmärtää mitä tuo muoto kertoo meille. There is no form without the purpose behind the scenes. Ei ole olemassa muotoa, jolla ei olisi tarkoitusta toisella puolen verhoa. But we have lost the sight for that building process, how something is built according the inner impulses. Me olemme menettäneet yhteyden siihen, milloinka joku on rakennettu tuosta korkeammasta sisäisestä impulsista.
Cancer opens the door to incarnations. We were talking already when we had the solstice moment, this axis which is formed by Cancer and Capricorn. They are, maybe in one sense we can say that they are the most important signs for humanity. Puhuimme jo kesäpäivän seisauksen aikana tuosta, kuinka tärkeä akseli on rapu ja kauris. Ehkä se on kokonaisuudessaan kaikista tärkein ihmiselle oleva akseli. Cancer takes us out of incarnation and then Capricorn takes us out of incarnation and then Cancer brings us into many thousands of incarnations. And it is said that the human being starts with the sign Cancer in the first incarnation. Sanotaan, että ihminen ottaa ravussa ensimmäisen inkarnaationsa. So it relates us to mother. Se liittää meidät äitiin, and thus the moon is the first ruler, exoteric ruler. Ja niinpä meillä on kuu sitten eksoteerisena hallitsijana, ensimmäisenä eksoteerisena hallitsijana. Let us now let us try to really go beyond many lives into the place and time when we don't have any more the memory, but still we carry these energies in us, those building forces or building blocks, the elementals, which are coming far beyond history. Pyrkikäämme menemään kauas menneisyyteen, jossa muisti katkeaa näiden meidän elementaalien mukana. We carry, every single one of us, we carry the mother within us. Jokainen meistä kantaa äitiä itsessään. The matter that we are built from, tuota ainetta, josta me olemme rakentuneet.
So there is a triangle of water on siis veden kolmio, which is formed by the Cancer, Scorpio and the Pisces. Tämä muodostuu ravun, skorpionin ja kalojen välillä. So when we think about this life itself, we always have to think about life in general when we talk about cancer. Meidän tulee aina puhua elämästä itsestään, kun puhumme ravusta. Thus, cancer is so huge sign, and it has a very vast way of operating. Ja rapu operoi hyvin laajalla tavalla, laajalla tasolla. When we compare cancer, average cancer being or then the initiate cancer, you can see that there is, when you think about the crab, how it is walking, it goes backwards, but it can go forward. So when we talk about as a disciple and cancer disciple, these people can really grasp many things which are important, because the cancer is the sign of masses. So they have this kind of natural understanding about people. Kun ajattelemme oppilasrapua, ensinnäkin rapu, joka on tavallinen rapu menee taaksepäin ja se menee eteenpäin. Me puhumme normaalitilassa energiasta ja ihmisestä, joka suunnilleen haluaa kulkea koko ajan takaperin, ja sitten taas kun ajattelemme oppilasta, oppilas menee eteenpäin ja hänellä on tämmöinen erittäin laaja katsontakanta, koska rapu on massojen merkki. That's why this energy, when we reach the cancer, is always very important for disciples to go within and really try to contemplate about the problems in humanity and try to help in that sense. Ja meidän tulisi aina mennä ihmiskuntaan, kun on ravun energioista kyse, ja mietiskellä. Let us read something from the esoteric astrology from page 68. Nyt esoteerisesta astrologiasta sivulta 68. From the standpoint of commencement in Aries until the man, through many turning of the wheel of life, reaches the point of reversal and reorientation. Oinaisen kosketuksen näkökulmasta, kunnes ihminen monien elämänpyörän käännösten jälkeen saavuttaa suunnanmuutoksen ja uudelleen orientoitumisen pisteen. The man progresses from the point where in Cancer he forms a part of the mass, with the mass consciousness, inchoate and unfocused, and with no recognition of objective except the satisfaction of instinctual desire, until in Scorpio he becomes the triumphant disciple, having found himself in Leo. We always can see, of course, that when we study the signs, that they are always related to something, to other signs. They are never standing alone. Kun katsomme näitä merkkejä, niin huomaamme tietysti, että merkit aina liittyvät toisiinsa. Ne ei ole pelkästään yksin. Eli ihminen etenee pisteestä, jossa ravussa hän muodostaa osan massasta, jolla on massatietoisuus, kehittymätön ja fokusoimaton, ja ilman kohteen tunnistamista, paitsi tyydytyksen ja vaistonvaraisen halun. Kone Skorpionissa hänestä tulee voittoisa oppilas löydettyään itsensä leijonassa. When we think about Cancer and then the next sign, Leo, it's interesting that Cancer is ruled by the moon and then Leo, the sun. So there is very important border between Cancer and Leo. Kun ajattelemme leijonaa ja rapua,
Tämä raja on erittäin tärkeä, koska ravussa meitä hallitsee kuu ja leijona taas aurinko. So then comes the crisis of reorientation, which may take a long time and constitute an interlude of many lives of struggle. Sitten tulee uudelleen orientoitumisen kriisi, joka voi kestää pitkän aikaa ja muodostaa monien kamppailujen jälkeen. Ja monet kamppailut jopa monen elämän ajan. When we think about our group of disciples, we absolutely can see these struggles still going on in various ways and levels. Kun ajattelemme oppilaskuntaamme, niin voimme nähdä tuon taistelun menossa monilla tavoin ja monilla tasolla. You may even think in yourself, where do you see this struggle going on? So is there the Cancer energy which is still calling in some places towards the past? Or have you really turned yourself going forward? Voimme ajatella, missä meillä on osia, jotka menevät ravun tavalla takaperin. Vai missä me kuljemme jo eteenpäin. So then, from the standpoint of the man upon the probationary path, seeking the light, struggling through the signs, as the old commentary expresses it when considering this point. Kokelaan polulla olevan ihmisen näkökulmasta etsien valoa kamppailen merkkien välillä, kuten vanha kommentaarisen ilmaisee tarkastellessaan tätä pistettä. He turns from right to left, and then again from left to right. He revolves in giddy fashion upon an axis of desire. Hän kääntyy oikealta vasemmalle ja vasemmalta oikealle. He knows not where to go or what to do. Hän ei tiedä, minne mennä tai mitä tehdä. The sky turns black. Taivas muuttuu mustaksi. So in these struggles, there are many moments when we don't see the light. Näissä taisteluissa meillä on monta hetkeä, jossa emme näe valoa. And even when we think about advanced human being, we'll have those moments of dark black sky. Vaikka on kyse kehittyneestä ihmisistä, meillä on hetkiä, jossa taivas on täysin musta. When we have that struggle, at this point the sign Gemini begins potently to play its part in the life of the disciples. Tässä kohtaa kaksoset alkavat näytellä voimakasta osaa oppilaiden elämässä. With Sagittarius gradually piercing the heart with his arrows, and then, upon the flight of the arrow, the man reaches Capricorn. Jousimiehessä vähitellen energia tunkeutuu sydämeen jousimiehen nuolella, ja sitten nuolen lentäessä ihminen saavuttaa kauriin. This is very interesting. Actually, there is the first decanate in Capricorn, which is very much related then to first decanate of Cancer. In Capricorn, there is the arrow, which is piercing the heart. And the piercing the heart is one of the moments in the life of disciples when the Christ consciousness and Christ principle really takes us. Tuo prosessi, jossa sydän lävistetään, on kauriin ensimmäisessä dekanaatissa, joka on nuoli liittyen ensimmäiseen ravun dekanaattiin. Tärkeä vaihe oppilaan elämässä, jossa sydän lävistyy. After that comes the crisis of renunciation. Ja sitten tämän jälkeen alkaa kieltäymyksen
kriisit. Of course, we know that this renunciation is related to the last incarnation when we think about the earthly career, but still we start these renunciations already beforehand, long time beforehand. Nuo luopumisen tai kieltäymyksen kriisit kyllä alkavat ihmisen elämässä hyvin paljon aikaisemmin kuin siinä viimeisessä kieltäymyksen inkarnaatiossa, kun puhumme ihmisen maallisesta taipaleesta. So even though we have the sun, the moon, the rule of Cancer, the whole idea in Cancer is to reach the sun. Vaikka me puhumme kuusta ravussa, niin joka tapauksessa ravun koko idea on kääntyä kohti aurinkoa. So in the labors of Hercules, the Hercules is trying to reach the deer, the golden deer, the hind of intuition. Ja tuossa Herkuleksen teossa Herkules pyrkii saavuttamaan kultaisen peuran, eli tuon kultaisen naaras intuition peuran. And this hind is only in the temple of Apollo. Ja tuo intuitiivisuuden peura asuu Apollon temppelissä. So don't ever forget, even though we have the moon, don't forget the sun in relationship with Cancer. Joten älä unohda tuota ravun suhdetta aurinkoon, vaikka me puhumme kuusta. And that is the sign when you think about the creative hierarchies. There is the Cancer hierarchy, which has been or is in the edge of reaching the full liberation. And that's why there is this movement when you think about the cliff of Cancer, that there are those two movements on the top of each other, the other one which is going the other direction and the other direction. So then there is the relationship in etheric levels of the sun and the moon. Kun ajattelemme tuota ravun symbolia, niin tämä liike näkyy siinä, että tuo osa ravusta on jo, kun ajattelemme luovia hierarkioita, on jo saavuttamassa täydellisen vapautuksen tilan. And then think about Cancer, that the Cancer's shield, either Cancer is carrying the shell with it, or then you have those crabs which are really hard. The skin of the surface of the Cancer, the crabs are very strong and hard. That's why Cancer can be considered as the energy which is bringing protection or building the protection. Kun ajattelemme rapua, sillä saattaa olla todella kova kuori, taikka sitten se kantaa simpukan kuorta itsessään, jossa on sen koti. Mutta joka tapauksessa ravun energia voi rakentaa suojauksen, tai on suojaus. And you see in the image the Cancer is ruling, covers the chest area, so where we are very vulnerable, there this Cancer energy stands. Missä olemme erittäin haavoittavaisia, siellä tuo rapuenergia hallitsee. And then we can think about the Cancer, the living Cancer, which is standing and saves us from the past. It builds this energy that we are able to, via the Neptune, that we are able to go through these fogs of the past. Tuon ravun energia myös rakentaa meille
sen voiman, millä lailla me voimme hallita tuota mennyttä. Me rakennamme siihen itsellemme suojamuurin niin, että mennyt ei ikään kuin syö meitä. So let us think about the life of the Christ. Mietiskelkäämme nyt Kristuksen elämää. How it is veiled in cancer. Kuinka se on ravussa hyvin kätketty. The light, which is Christ, calls the human being out from the masses to start to follow the sun. Ravun energia kutsuu meidät ulos massasta seuraamaan aurinkoa. We as disciples, let us call these brothers and sisters who are on earth to change their lives. Kutsun nyt niitä sisaria ja veljiä massasta, ihmiskunnan massasta, jotka ovat tekemässä käännöstä. Let us connect to the masses. In Cancer we have the devotion of the soul. Ravussa meillä on sielun antaumus developed to such an extent that the urge to manifest overcomes all other urges. Tässä tuo halu voittaa kaikki muut halut manifestoitua. And the process of incarnation impose it themselves upon the soul. Ja tuo halu inkarnoitua kätkee alleen sielun tahdon. But then the reorientation happens. And in that we are supposed to be for aid. Mutta sitten tapahtuu käännös ja tässä meidän tulee olla apuna. Human beings are wandering around the planet at the moment. Ihmiskunnan jäsenet vaeltelevat ympäriinsä tällä hetkellä. Seeking the light, etsien valoa.
In old times, the sacred clothing had, as we have here, a very interesting image of the Christ who has this shield on the chest. There it was placed jewelries. Vanhaan aikaan pyhissä vaatetuksissa tai pyhässä vaatetuksessa tämä rinta-alue katettiin jalokivillä suojaukseksi. So it is about this cancer which is standing there, building the shield for the inner organs and the energies what has to be guarded. Ja tuo rapuenergia rakentaa tuon suojauksen muurin, joka vartioi näitä sisäisiä elimiä, jotka tarvitsevat suojausta. So let us all imagine now, when you think about how the cross is formed, many traditions has this kind of habits where they build something in ethers to protect the heart. Monissa traditioissa tehdään erilaisia symboleja, kuten me ristin merkin, jossa suojaamme sydämen. And here you can think something very interesting. When we talk about cardinal signs, and Cancer is one of the cardinal signs, there are 3 cardinal signs which are ruled by sacred planets. So Cancer has this Neptune. We have Moon there, but we have the Neptune as highest ruler. And then we have Libra, where we have Saturn, and then Capricorn, where we have Venus, and then we can think about Aries, that we have Uranus, very high. So these, the cross, which is very hard to grasp, this cardinal cross, because it has so deep relationship to the matter, but we have not reached in human evolution that cross yet. So all this protection which comes from Cancer, kaikki tuo suojaus, mikä tulee ravun kautta, ja nuo korkeimmat merkit, korkeimmat planeetat, pyhät planeetat, jotka kardinaaliristillä vaikuttavat, Neptunus ravussa, Vaassa, Saturnus kaurissa, Venus ja sitten Oinaassa Uranus. We can align with that cross and let it work within us, ja annetaan sen työskennellä. But then Cancer also has this very strong relationship to triangles, ja ravussa on hyvin voimallinen yhteys myös kolmioihin. So we can think about now our triangle work. Voimme ajatella meidän kolmiotyöskentelyämme, virittäytyä kolmioihimme. We can align now with our triangles, and let us call our
triangle members. Kutsukaamme nyt meidän kolmio jäseniämme. Now when we have aligned with our triangles, nyt kun olemme virittäytyneet kolmioihimme, let us align throughout the planet with all of those co-disciples, brothers and sisters who are working during this full moon time. Virittäytykäämme nyt läpi planeetan kaikkiin niihin ryhmiin ja kanssasisarin ja veliin, jotka työskentelevät tällä hetkellä. We align with this group who is present. Virittäydymme tämän ryhmän kanssa, joka on nyt läsnä. Let us repeat the mantra. I build the lighted house and therein dwell. Toistakaamme tuo mantra, rakennan valotalon ja siellä asun. Now all of us building the lighted house. Ja nyt kaikki me rakentaen valotaloa. We all build the causal body of humanity. Me kaikki rakennamme ihmiskunnan kausaalikehoa.
in this building, let us be aware about Master DK. Tässä rakentamisessa olkaamme tietoisia mestari DK:sta. He has promised to be at present during the full moon and helping us, aiding from the other side. Hän on luvannut avustaa toiselta puolelta. So let us align with him. Virittäytykäämme nyt hänen kanssaan. Be aware of the indigo disc, blue disc. Ole tietoinen indigon sinisestä kiekosta. Penetrate through that. Poraudu sen läpi. And we will salute and thus building the causal field. Me nyt tervehdimme ja siten rakennamme kausaali kehoa. We salute the masters. Tervehdimme mestareita. Salute your own master. Tervehdi nyt omaa mestariasi. In your heart. Sydämessäsi. Let us salute Master Moria. Tervehtikäämme mestari Moriaa. At the center of the first ray ashramic sphere, emanating the red light of will and power. Tervehdimme mestari Moriaa ensimmäisen säteen ashramin keskuksessa, vuodattaen tahdon ja voiman punaista valoa. Salutations to Master Kutumi. At the center of the second ray ashram, emanating the indigo blue light of love wisdom. Tervehdimme mestari Kutumia toisen säteen ashramin keskuksessa, vuodattaen rakkausviisauden indigon sinistä valoa. Salutations to Master Paul the Venetian. Tervehdimme mestari Paul venetsialaista. In the center of third ray ashramic sphere, kolmannen säteen sfäärin keskuksessa. Emanating the green light of creative intelligence, vuodattaen luovan älykkyyden vihreää valoa. Salutations to Master Seraphis Bey, at the center of the fourth ray ashramic sphere. Tervehdimme mestari Seraphis Beytä neljännen säteen ashramin keskuksessa. Emanating the golden yellow light of harmony through conflict, vuodattaen harmonian konfliktin kautta kullankeltaista valoa. Salutations to Master Hilarion, at the center of the fifth ray ashramic sphere, emanating the radiant orange light of science and concrete knowledge.
Tervehdimme mestari Hilarionia 5. säteen ashramin keskuksessa vuodattaen tieteen ja konkreettisen tiedon loistavaa oranssia valoa. Salutations to Master Jesus at the center of the six-ray ashramic sphere, emanating the holy rose light of idealism and devotion. Tervehdimme mestari Jeesusta 6. säteen ashramin keskuksessa, vuodattaen idealismin ja antaumuksen pyhää roosaa valoa. Salutations to the unnamed seventh ray Johan at the center of the seventh ray ashramic sphere, emanating the radiant violet light of order and magic. Tervehdimme nimeämätöntä 7. säteen Johania 7. säteen ashramin keskuksessa vuodattaen magian ja järjestyksen säteilevää violettia valoa. Salutations to the three great ones. Tervehdimme 3 suurta ylevää. Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Salutations to the three Buddhas of activity in Shambhala. Tervehdimme 3 aktiivisuuden Buddhaa Shambhalassa. And let us salute our Father in heaven in Shambhala, the King of Kings, Sanat Kumara. Nyt tervehtikäämme Isämme taivaissa kuningasten kuningasta, Sanat Kumaraa.
And let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi. Herra Maitreya, ole läsnä meissä. We now align with these cosmic energies. Nyt virittäydymme näihin kosmisiin energioihin. We concentrate now with this constellation of Arco, because it is found behind the first decade of Cancer
Se löytyy ensimmäisen dekanaatin takaa ravussa. And that is the energy which really gives us. When we think about reorientation and we are looking the little bear, where is the point of direction, the northern star? Argo gives us these very, we can say, mystery powers to go over the very stormy seas. Tuo laiva Argo vie meidät yli myrskyävien vesien, kun me puhumme energioista, jotka kääntävät meidät toiseen suuntaan. We were studying this, how on the trip we are challenged. Tuolla matkalla meitä haastetaan. Neptune, it is also the god of storms. Neptunus on myöskin myrskyjen jumala. When we move from the cozy energies of the moon, in that borderline, moon and Neptune starts this very challenging time. And we can see how the Neptune is affecting in humanity. And we can say in weather too. Me näemme nyt Neptunuksen vaikutusta ihmiskunnassa. Argo is related to this search of the golden fleece. Argo liittyy tuohon ihmeelliseen tarinaan kultaisen taljan etsintään. The magical fleece, which is giving us protection. Tuo maaginen talja, joka antaa meille suuren suojauksen. We have been talking now about this protection in many ways, like Argo is the huge ship which is protecting its sailors. Kuten samalla tavalla tuo Argo on ihmeellinen laiva, joka suojaa sen matkustajia. Try to find these energies in Cancer. Pyri löytämään nämä energiat ravussa. Occultly, when we are able to find the golden fleece, we put the fleece on our shoulders. Okkultisesti kun löydämme kultaisen taljan, let us remember that this fleece is the fleece which belongs to Aries. Muistakaamme, että tuo talja kuuluu Oinaalle. Aries is the one arm of the cardinal cross, ja Oinas on yksi sakara tuota kardinaaliristiä. We have to be able to control the impulses of Aries. Meidän täytyy pystyä kontrolloimaan Oinaan impulssit
The ruler Mars, if that is in Cancer, can create huge problems because of unleashed emotional reactions. Oinaan hallitsija Mars voi saada hirvittävät ongelmat ravussa aikaiseksi kontrolloimattomina tunteen purkauksina. But we have to have the leash of Aries. Mutta meidän tulee saavuttaa tuo oinaan talia so that we can build the lighted house within us, niin että voimme rakentaa valotalon itseemme. The moon is our vessel, the arco over the waters. Tuo kuu on meidän työväline, jolla me kuljemme vesien yli. We walk towards the sun. Kuljemme kohti aurinkoa. Creating the lighted house. Rakentaen valotalon. The vehicle within us. Työvälinettä itseemme. Let us now use the energies of Neptune. Käyttäkäämme nyt Neptunuksen energioita. Esoteric and hierarchical ruler of Cancer. Esoterinen ja hierarkinen ravunhallitsija. When we go now into the energies of Cancer full moon, kun kuljemme kohti ravun täydenkuun energioita. Neptune, which can be grasped only by the consciousness of disciples. Tuo Neptunus, jota voi ymmärtää ainoastaan oppilaan tietoisuus. Mystery planet. Mysteerinen planeetta. The Christ indicator in our charts. Kristuksen osoittaja kartoillamme. The rising God of waters. Ylösnouseva vesien Jumala.
Imagine two blue planets, the Earth and the Neptune, floating in the space. Näe nyt sisäisellä silmilläsi kaksi sinistä planeettaa, maaplaneetta ja Neptunus, jotka kulkevat avaruudessa. We have so much water, and Neptune, the god of waters. They are very deeply and mysteriously related, which is revealing something about the life of the soul. Maaplaneetalla on paljon vettä ja Neptunus, joka on vesien jumala. Nämä paljastavat jotakin sielun mysteeristä, sielun elämämysteeristä. So we try very deeply now to hold this, our focus upon the Neptune. Ja pyri sisäistämään tuo Neptunus. Which is causing for us a lot of confusion because we cannot respond to the higher energies of the water. Se aiheuttaa meille paljon hämmennystä, koska emme pysty vastaamaan tuohon korkeaan veteen. We are built with the lower Agnesurians. Me olemme rakennettu alemmasta Agnesurianista. So we cannot yet respond the higher Agnesurian only then when our intuition is developed. Vasta silloin, kun meidän intuitio on kehittynyt. These few days now we live this sacred time. And Neptune is something which is behind the sacredness. When we talk about the waters, the substance. That's why Neptune is indicating the Christ in the chart. Tuo Neptunus vastaa tuon pyhän aineen rakentamisessa. Ja siksi se ilmentää Kristusta kartoillamme. Very important us to learn to respond to higher energies of water. Erittäin tärkeää meidän oppia vastaamaan noille korkeimmille veden energioille. From Esoteric Astrology 312. Esoteerisesta astrologiasta 312 sivulta. This sign Cancer, being concerned primarily with the world of causes, has about its inner meaning much indefiniteness and an apparently vague subtlety which proves most elusive to the ordinary thinker. Tällä merkillä olen etupäässä tekemisissä syiden maailman kanssa on sisäisesti merkityksestään paljon epäselvää ja ilmeisesti epämääräinen hiuksenhieno herkkyys, joka näyttää hyvin vaikeasti määriteltäväksi tavalliselle ajattelijalle. This also is true of all the signs which go to the forming of the cardinal cross of the heavens.
Tämä on myös totta kaikista niistä merkeistä, jotka muodostavat kardinaaliristin. In the last analysis, it is only the initiated disciple who can fathom the true meaning of these zodiacal influences. Viimeisessä analyysissä vain vihitty oppilas voi päästä selville näiden zodiakin vaikutuston todellisesta merkityksestä. As they pulsate throughout the manifested universe. Kun ne sykkivät kautta manifestoituneen universumin. Because they are primarily the expression of spirit or life more than of soul or body. Koska ne ovat alkujaan hengen tai elämän ilmentymiä enemmän kuin sielun tai ruumiin. Therefore, until after the third initiation, as you have oft been told, there is little to be known or said about that mysterious essence, which is divinity in motion. Sen tähden ennen kolmatta vihkimystä, kuten teille on kerrottu, on vain vähän tiedettävää tai sanottavaa tuosta mystisestä essenssistä, joka on jumaluus liikkeessä. When you, for instance, read that the keynotes of this sign can be expressed in the biblical phrase, "The Spirit of God moved upon the face of the waters," does it, in reality, mean anything specific to you? Kun esimerkiksi luette, että tämän merkin avainajatukset voidaan ilmaista raamatullisella lauseella, Jumalan henki liikkui vetten päällä. Tarkoittaako se todelle teille yhtään mitään? You might reply by saying that it means God moved in substance and produced by moving the outer tangible forms. Voitte vastata sanomalla, että se tarkoittaa, Jumala liikkui aineessa ja loi liikkumalla ulkoiset kosketettavat muodot.
But does that truly convey to you an intelligible truth? Mutta johtaako se todella teidät ymmärrettävään totuuteen? In Cancer, God breathed into man's nostrils the breath of life, and man became a living soul. Ravussa Jumala hengitti ihmisen sieraimiin elämän hengen, ja ihmisestä tuli elävä sielu. In these words you have established the relation which exists in the mind of God between spirit, the breath of life, the soul consciousness, and man the form. Näillä sanoilla olette rakentaneet suhteen, joka on Jumalan mielessä, hengen, elämän hengen, sielun tietoisuuden ja ihmisen muodon välillä. However, does that statement convey an intangible concept to your mind? Silti johtaako se ilmaisu ymmärrettävään konseptiin mielessänne? I think not, because the synthesis of the final relation is beyond the average grasp. Luulen, että ei, koska lopullisen suhteen synteesi on keskivertoymmärryksen tavoittamattomissa. And its linking or essential unity, ja sen yhdistettävä ja varsinainen yksikkö, lying as it does outside of consciousness and known reality, takes place first of all in this sign. Ollen tietoisuuden ja todella tiedetyn ulkopuolella sijaitsee ennen kaikkea tässä merkissä. One of the most ancient of the signs and one of the first to be recognized and established as an influencing factor by ancient humanity. Yhdessä kaikkein muinaisimmista merkeistä ja yhdessä ensimmäisistä muinaisten ihmiskunnan vaikuttavaksi tekijäksi tunnustamista ja vakiinnuttamista. Let us not forget this and let us ponder upon this. Älkäämme unohtako tuota ja mietiskelkäämme sitä. The Cancer, which is the sign of home, brings us to very concrete things, but beyond it, it is telling us about liberation. Rapu, joka tuo meidät erittäin konkreettisiin asioihin ensin, mutta sen takana nousee suuri vapautus. Neptune, which is giving us the way. Neptunus, joka antaa meille tuon polun kulkea eteenpäin. So we have been starting to meditate a certain way. Olemme aloittaneet määrätyllä tavalla mietiskelyn. We will keep now 2 months this sentence and we will send it. We have not yet sent it, but we will send it. Let us now meditate upon this magical words. Nyt mietiskelkäämme nyt näitä maagisia sanoja. They will be meant for us to contemplate for next 2 months. Ja on tarkoitus, että mietiskelemme
nyt näitä. This is coming from Esoteric Healing. Tämä tulee kirjasta Esoterinen Healing. And this is for the mental body. So we will go through these 3 bodies. Me menemme nämä 3 kehon läpi. But we have to contemplate upon these words. Mutta meidän tulee mietiskellä näitä sanoja. Like a golden butterfly which flies in the face of the sun, I find myself poised upon the lotus petal of the earth. Kuin kultainen perhonen, joka lentää auringon kasvoilla, löydän itseni tasapainossa maan lootuksen terälehdellä. I hover, minä leijainen. I stay a little moment, viivähdän pienen hetken. And then I fly into the golden pathway which leads unto the sun. Ja sitten minä lennän kultaiselle polulle, joka johtaa aurinkoon asti. So we keep our direction towards the sun. Nyt pidämme suuntamme kohti aurinkoa. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us to do our part.
Tuokoon voimat valon valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Auttakoon voima suurten olentojen ponnisteluja. Näin tapahtukoon. Auta meitä tekemään osuutemme. I build the lighted house, and therein dwell. Minä rakennan valotalon, ja siellä asun. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Let light and love and power restore the plan on earth. Valon lähteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja, se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oven, jonka takana paha asuu. Valo, rakkaus ja voima, jälleen rakentakoot suunnitelman päälle maan.
So dearest friends, thank you very much. Rakkaat ystävät, kiitämme jälleen kerran. Let us bless the worlds, the masses, siunatkaamme maailmat ja massat. May the blessings of the holy ones rest upon the worlds and the humanity. Levätköön korkeimpien siunaus kaikkien yllä, maailmojen yllä ja massojen yllä. We give our gratitude to all the help, for inner helpers, the angels. Kiitämme avusta, sisäisiä auttajia ja enkeleitä. We give our gratitude to the Mother. Annamme äidille kiitoksemme, the Holy Spirit, pyhälle hengelle, the Christ, for his presence and directions, Kristukselle läsnäolosta ja suunnasta. And our Father in heaven, in Shambhala, ja isällemme taivaissa Shambhallassa. And to every single co-worker, brothers and sisters around the world, ja kaikille rakkaille kanssa oppilaillemme, siskoillemme ja veljillemme ympäri planeetan. I built the lighted house, and therein dwell. Rakennan valotalon ja siellä asun. Namaste from sunny Finland. Namaste täältä etelästä.